No niin, tervetuloa tänne Point & Click podcastin pariin. Mulla on tänään vieraana Mauno Koivisto, Suomen entinen presidentti. Mauno Koivisto. Yleensä niinku istuu näin. Hyvä. Onks tää niinku... Tää se on aivan awesome. Yes. Pop. Kaikki päivät kesällä sieltä sitä lahankin. Säästä näitä tarinat. Säästä videolle saatu. Ei ainakaan kuulu, jos yrität... Nosta vaan kädet ylös, jos yrität puhua jotain. Joo, ei kuulu mitään. Ja se on ihan saatana typerän näköistä, kun mä juoksin. Noi Antti, voisitko kertoa mulle hirvistä jotain? Hirvistä. No naaras hirvi, hän on siitä erikoinen otus, että sillä hän aika useasti on kiima. Joo, on kauniita eläimiä, elelee tuolla rauhassa, annetaan niiden olla ja tälleen. Mä uskon, että ne on myytti. No mä en varsinaisesti asiantuntija ole, mutta... Muistatte, että Lääri Seiskassa oli... Siis siellä on ajomiehet. Siinä piti kirjoittaa verbi. No. Mille? Jonkinlaisilla ajureilla. Lypsikö se liikenteessä? Toi majavaa, siis täytettyä majavaa. Ja sitten taas uroshirvet, niin ne on vähän semmoisia laiskoja paskoja, ettei niitä oikein niin kuin jaksa kiinnostaa. No hirviähän on Suomessa ja taitaa ihan koko maan laajuisesti löytyä hirviä. No joo, hirvi on iso eläin. Ja... Kuulemma on vaikea, se on ihan sama kuin lehmä, mutta vaikeampi lypsää, näin sanoi yksi. Tiedä, pitääkö paikkansa sitten, mutta katsotaan. Ei ole kokemusta. Koska esimerkiksi venäläiset karhut on käynyt pökkimässä naarashirviä tiineeksi täällä aika useasti. Ja siitä on kauris esimerkiksi syntynyt ja peura ja valkohäntäpeura on näin tullut tänne. Oletko ikinä joutunut käsikähmään hirven kanssa? En onneksi. Mä olen pelännyt sitä tilannetta, mutta kyllä on onnistunut välttämään. En ole kyllä tämmöistä kohdannut. Ette ole? En olekaan sitä eteenpäin. Joo, itse olen paininnut joku 100 kertaa ja se on mulle ollut aina tosi vaikeeta jostain syystä. En tiedä oikein miksi. Se on ihan ok. Hirvet on ihania eläimiä ja niillä on isot sarvet ja ne kävelee tien yli joskus. Siis yritätkö sanoa mulle, että hirvillä on mukaan sarvet? Eikö niillä uroshirvillä ole? Ei, jos sarvia. Sä tunnut tuntevan hirvet todella hyvin. Onko sulla jonkinlainen alan koulutus mahdollisesti? Toki. Ootko käynyt hirveän yliopiston mahdollisesti? Joo, itse asiassa kävin juurikin tämän yliopiston viime viikolla. Tää jos haluaisi lypsää Chewbaccan. Onko siellä monta sellaista isää niin kuin koiralla rivissä vai pelkästään yhdet siellä niin. Ihmisellä? Ei ole sarvia hirvillä. Hirven mä luulen, että sä tiedät sarvista jotain ja hirvistä ennen kaikkea. Minkä takia on olemassa hirven sarvi suolakin? Miika, kerro mulle se. Koko kurssin suoritit viikossa. Mä luulen, että siinä meni vain 4 päivää. 4 päivää? Yhden olin saikulla. Se on hirven joku kiinalainen. Onko se joku kasvi sitten? Se on sormisuola itse asiassa, oot sekoittanut sen. Seura, kun on hirvi asuilla, että siellä semmoset karvaset mörököllit, kaikki ne sarvineen vetää jäällä ja uhkoo toisiltaan silmiä. Ja tässä niin kuin kaikki voittaa. Hyvä, tämä oli lähetys Hirvimuseolta, kiitos.